Rrrrmo täällä ja varmaan odotitte viikon joukkueen videoita kenties eiliselle. Okei, mä olisin voinut tehdä sen, kyllä, mutta ihan muut statsit vei kyllä mennessään. Siis ei tää viikon joukkue, tässä ei ole juuri paljon ihmeellistä, voidaan katsoa nämä nimet tästä. Elikkä Stanley Cup-kortteja kaivottu tänne samalla periaatteella kuin jo NHL 13 aikoihin, elikkä pudotuspelikortteja on siellä viikon joukkueen mustien korttien yhteydessä. Sekasin siellä, mitä mitäkin viime viikolla tuli. Ja kokonaisuudessaan, vaikka niiden yhden pelin suoritukset tuli aika hyviä, niin niiden myös muidenkin pelien suoritukset oli riittävän hyviä saamaan ne tänne, tähän viikon joukkueeseen. Ja sitten nämä NHL-ulkopuolista on tietysti jostain Euroopan liigan, tai sitten AHL, tai sitten CHL pudotuspeleistä jotain huippusuorituksia. Ja täältä löytyy Tyler Johnson, John Tavares, Riley Smith, Nikita Kucherov, Nick Bjugstad, Kyle Kpouso, Frank Vatrano, Robert Rosén, Jannik Seidenberg, Jaden Haugewachs, Mitch Marner, Samuel Blair, Roman Josi, mitä mä just äsken sanoin? Brent Burns, Dmitri Kulikov, John Carlson, Johan Ovitu, Jimmy Sharrow, Braden Holtby, Mac Carruth. Niin, elikäs ois ollut eilen aikaa ihan hulpeasti tehdä tää. Ois itseasiassa tänäänkin ollut aikaa ja tosta vähän aikaisemminkin tänään tehdä tää. Mutta niin, mitä mä nyt tässä on oikein siis tehnyt? Elikkä siis, kun tässä nyt varmistui itse asiassa, kun tuossa eilen, oliko se nyt torstaina jo, niin joo, torstaina ja sitten eilen, niin tuli tuota noin niin Hut Plazalta semmoista viestiä, mikä oli kyllä aika kivaa kokonaisuudessaan sitä lukea. Siihen sitten vastaillessa meni sitten aikaa ja sitten siitä vähän motii vähän näitten tämän videon tekemiseen kyllä vähän silleen oli, että ei se silleen laskenut, mutta muihin asioihin niin kuin moti kasvoi muiden erilaisten NR-statsiasioiden tutkimiseen, mikä nyt oikeastaan meni nyt sitten Hutin ulkopuolelle ja esimerkiksi hyökkääjän valikkokokonaisuuden kulmakertoimen ja puolustajien kertoimien tutkimiseen meni sitten aikaa ja huolelle, ja mä oon siinä kyllä edistynyt ihan huikeasti suhteessa siihen, mikä tilanne on ollut viimeisten puolentoista vuoden aikana. Siis kun tutkii ja hutkii, niin kyllä siinä on tulosta havaittavissa, mutta itsessään tästä videosta niin mä voin pitää tää aika lyhyenä ja simppelinä, koska tää nyt on yksi näistä viimeisimmistä viikon joukkueen videoista. Viimeisimmissä viikon joukkueen videoista tää nyt on tämmönen aika lyhyt, mutta viimeisimmissä niin mä tuun käymään läpi siis sen tulevan uudistuksen, minkä avulla pystytte ikään kuin seuraamaan näitä viikon joukkuetuloksia, vaikka nämä nyt loppuu nämä viikon joukkuevideot, niin seuraamaan näiden sisältöä jossain määrin myös sitten muualta. Ja sitten mä pidän vielä semmoisen lopullisen statsin yhteenvedon näistä kaiken näköisistä asioista sitten siihen viimeiseen viikon joukkuehommelukseen, missä sitten on vähän kertausta, mutta siinä tulee sitten se uusi tutkimustieto, mitä mä nyt oon kaivellut täältä erilaisten empiiristen kokeiden avulla. Mutta itsessään tästä niin voidaan katsoa, että mitä tuli ja tuommoista tuli. Elikkä Stanley Cup-räjähdys oli ihan huomattava. Se oli kyllä odotettavissa, mutta nyt kun eka kierros alkaa pikkuhiljaa kääntyä loppuun kohden, niin tahti on kuitenkin vähän laantumassa päin, kun ensimmäiset menivät jo jatkoon. Tuossa San Jose meni jatkoon, mutta nehän kortit ei enää kuulunut tähän, koska täällä kuuluu vaan päivämäärävälillä 15.4.–21.4. tulleet kortit, joita oli yhteensä 49 kappaletta, vaan 14 Team of the Weekia, koska Stanley Cup-kortit otti osin niistä. 7 merkkipalu 1 flashback, joka tuli Alexander Burrowsista. Siinä on muistakaa vielä Hut Plaza-mainos, tottahan toki. Ja vielä kirjailyhenteet, selitykset kaikkineen päivineen. Ne on hyvä aina muistaa käydä läpi ja näyttää tässä. Sitten sen lisäksi pisterajat viikolle 16. No ei ole noussut oikeastaan yhtään mihinkään enää. Tosin kyllä ne vähän nousi. Niin on se aika kovalla tasolla, kun noista nähdikakkoistajat nyt on kuitenkin aika hyviä, niitä tulee niin paljon, niin kyllä noi pisterajat nousee tuosta ainakin hyökkäillä, koska potkit nyt hyökkää, niin kyllähän niitä nyt hyökkäille tulee selkeästi eniten. Katsokaa nyt noita Stanley Cup-korttien lukusuhdetta, 20 hyökkääjää ja 4 pakkia, niin kyllä siinä on selkeä juttu olemassa siinä. Ja sitten siispä siis diat. Siinä on noi Totvi-kortit, sieltä löytyy Brent Burns ylivoimaisesti parhaana, mutta siitä on Toty. Mieluummin se, vaikka tuolla on noita Movembereita merkitty, niin silti niillähän on useilla Totyt kuitenkin, ei ne ole niitä parhaita versioita.
vähän fonttia pienennetty noita hutin ulkopuolisilta, koska... Ja niin joo, nyt mä en jaksanut edes laskea noita valikokokonaisuuksia hutin ulkopuolella, vaikka mä nyt tiedän täsmälleen, että mitä voi laskea, vaikka desimaalikymmenyksillä ne valikokokonaisuudet, mutta hehe. Mutta kuitenkin, niin mä en nyt jaksanut niitä kaivaa tähän, koska... Niinpä niin. Ja sitten tuolta löytyy Carson 12, se on sen paras versio, Mokpoos ja Pukestad, niistä on Movemberit, mä tein... Pukestadin Movemberilla taas vähän profiittia, kun myin se. Se oli kyllä aika vähän profiittia, mutta kuitenkin tuli sieltä jotain. Kuten huomaa, niin koinssimäärä kääntynyt vähän nousuun. Myin myös tuon Druäänin tuota Movemberin, kun se sai yhden Stanley Cup-kortin. Siitä tuli aika paljonkin profiittia. Mutta siinä on noita Otvi-kortit sitten. Kolme diaa näistä muista korteista. Siinä tulee 2,5 diaa Stanley Cup-korteista ja sitten se loput puolikas dia siinä Stanley Cup-korttien yhteydessä on niistä merkkipailuista ja Burrowsista. Eli täältä löytyy nämä Anaheimista Nashvilleen tulleet Stanley Cup-kortit. Sieltä löytyy Joosi, no silloin Toty, Spezza, se on aika kova, Kiit, no niin, jo se nyt on paljon kovempi vielä päälle. Sitten vielä se Movemberi, niin kyllähän nämä Kiitin omistajat ja muut, niin sai kyllä loppujen lopuksi aika hyvät kortit kasaan, vaikka ne ei Totyä saanutkaan. Myös Forsberg siellä, mutta silloin Toty, Pominville ihan ok, tosin 80 kunto, muistakaa. Niin joo, siihen tota, kuntoteorioihin ja näitä boostautumatomisteorioihin, niin mäkin tää käyn ne, sitten tulen käymään vielä läpi niissä viimeisissä viikon joukkueissa, että kun itse en niiden boostautumiseen usko, mutta jotkut uskovat, niin käyn sitten omat mielipiteeni siitä läpi sitten myöhemmin myös, ja vähän tota, omia teorioita siihen päälle vielä lisäksi, mutta siinä on tota, toi eka dia, seuraava. Täältä menee New York Islandersista Tampaan, se on vikana se Drue, niin kuten huomataan, se on top 21 prosentissa, eli se on itse asiassa aika hyvä, vaikka teinkin sillä profiittia, mutta eihän se mun tiimiin mahu. Tyler Johnsonille muuten eka korttiversio tässä vaiheessa vuotta, huhhuh. Movember-omistajat jostain saivat nyt sitten jotain. Kyllä se Johnson yllättävästi aina pudotuspeleissä jotenkin herää, niin kuin viime vuonnakin. Kumma ei. Tarasenko, niin siitä on Toty, vaikka se on muutenkin toi Stanley Cupkin on aika hyvä. Pavelski, siitä on Toty, vaikka toi on aika hyvä. Tavares, no siitä tuli nyt Movember-päivitys sitten. Parempi versio nytte. Ja itse asiassa tosta sen enempää ei. Ja sitten tää viimeinen tie, täällä on vielä noi Washingtonin Stanley Cup-kortit plus Atanasio, jonka oletusjoukkue on siis AHL:ssä, joten se on tossa viimeisenä. Se on nopea, mutta ei sillä ole oikein muuta. Holtbista tuli, siinä on Toty. Johansson, no se nyt ei ole mikään ihmeellinen. Mutta Backstrom nousi taas, eli se on nyt 9%, eli Backstromille päivityksiä. Myöskin sitten näistä muista Movember-jutuista, niin Perry Getzlaf-akselisto, niin kyllä ne nyt sai myöskin se 95 sieltä, ja voisi olla vielä parempiakin tässä, tiedän miten tuossa Nashville Anaheim-sarjassa sitten tulee lopulta käymään, mutta kuitenkin, niin kyllähän noin nyt aika hyvältä näyttää jo kaiken kaikkiaan noin Perry Getzlaf, vaikka ei totu saanutkaan. Campbell hyökkäävänä pakkina aika kova, tosin pieni, muistakaa. Tortonista on Toty, Marloja nousi taas. Marloilla ei ole mitään muuta kuin merkkipaaloja, sillä on niitä 5 kappaletta, se on ihan käsittämätöntä. Huhhuh. Melkein Jagerworthy. Coburn, Williams ja sitten Burroughs siellä. Burroughs nyt ei ole kauhean ihmeellinen. Ja oliko se siinä? Okei. Okay. Voisin päättää täältä erää peräti. Mennä tonne pihahommiin vaikka. Nostelee kiviä ja laattoja pois. Sitten mä tuun takas sisään, kun niitä on tarpeeksi semmoset 100 kappaletta nostellut sieltä pois. Ja sitten jatkaa statsien tekemistä, sitten on tosin IFKin matsi, tai no finaalimatsi yleisesti. Sen jälkeen tulee ne vikat viikon joukkueen videot sitten tässä seuraavan parin viikon ajan, ja sitten ne loppuu, sitten alkaa MM-kisa, sitten mulla alkaa opiskelut oikeasti, kun mä en ole nyt tehnyt oikein mitään tässä. Nyt vaikka, nyt tässä koeviikon jälkeen on mennyt muutama viikko, joo, no itse asiassa pari viikkoa, vähän reilut, niin niinpä niin. Ja sitten se taitaa olla siinä. Pitäisi niitä muitakin videoita saa tekemään, koska eihän noita statsiväsäyksillä oikeastaan niin kuin videomateriaalia saa ulos, mutta ei nyt mulla vähän taas mielenkiinto tuohon gameplayhin madaltanut. Joten senpä kunniaksi mä väsäsin ensimmäisen legendavideon pitkään aikaan jälleen. Se on semmonen tunnin mittainen, mutta sen aihe tulee olemaan varmasti kaikille vähän mielenkiintoisempi kuin tavallista. Se tulee huomenna kello 11. Jotenka sitä odottelemaan siis, ja sitten tietysti teambuildit ja vagerit jatkuu ja sitten bountit jatkuu. Ihan sillä tahdilla, mitä niitä on tullut tässä ja mitä on pelailu niitä. Jotenka, niin ja sitten jos te haluatte tulla niitä bounty kautta vaakermatseja kyselemään, niin kyselkää niitä maanantai-keskiviikko välillä, koska muuten mulla nyt ei ole kauheasti motii lähteä niihin. Se siitä, näkemiin ja legendavideota odottelemaan.